Jenkkivaalien jälkeen eurooppalaiset osakkeet olleet laskussa ja eritoten Suomi. Onko syytä huolestua vai näkyykö valoja tunnelin päässä? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Tuossa nyt tuntuu vähän siltä, että ainakin jenkki-indeksejä jos katsoo, niin se Trumpi-trade on vähän niin kuin ohi. Että se tuli ja meni ja sitten tuli sinne niin kuin pomppu ja nyt ollaan ainakin joskus Nasdaqin puolella jopa melkein samalla tasolla, missä oltiin jo ennen sitä vaalituloksen selviytymistä. Että onko tämä nyt tässä? Alkaako indeksit nyt tulla alaspäin tästä eteenpäin? No en usko, että alkaa tulemaan alaspäin ja oikeastaan sen Trump-treidin kuuluukin olla ohi oikeastaan pari päivää sen vaalien jälkeen ja sitten aletaan miettimään sitä, että mitä tulevaisuus tuo sen jälkeen. Jos miettii taas kausivaihtelun kannalta, niin yleensä tämä on sitä vuoden vahvinta aikaa. Jos ihan niin kuin zoomataan sinne sisään, niin marraskuussa yleensä tässä puolivälissä nähdään jonkunlainen korjausliike, mutta siitä etenkin vielä se viimeiset 1,5 kuukautta on aika vahvaa nousua ja uskotaan siihen tälläkin kertaa. Yleensä kun puhutaan pörssituotoista, niin nostetaan aina se 7%. Se tulee keskimäärin ikään kuin joka vuosi sieltä, mutta sitten jos katsotaan tästä näin, niin tässä oikeastaan suurin osa näistä pörssivuosista osuu sinne 20-30% haarukkaan ja sitten oikeastaan siellä on ne muutamat jotkut kunnon turskavuodet, jotka sitten vetää sen keskimääräisen tuoton sinne 7%. Ainakin tästä kuvaajasta kun katsoo, niin eihän tuolla 7% kohdalla oikeastaan yhtäkään vuotta. Että siinä on yli tai alle, mutta ei se 7% yhtäkään. Se on näin. Eli tässä näkyy tosiaankin tämä kuluva vuosi sinisellä plus 15 aikaisempaa vuotta, eli toisin sanottuna finanssikriisistä eteenpäin näitä vuosituottoja. Ja kuten näkyy, niin pari vähän isompaa miinusvuotta, siellä on 7% ja sitten toi karhumarkkina vuonna 2022 miinus 20%. Sitten pari nollavuotta ja sen jälkeen sitten kaikki oikeastaan on noita yli 10% tuottovuosia ja 6 kappaletta noista vuosista, mukaan lukien tämä vuosi, niin on sitten tuottanut yli 20%. Eli eniten havaintoja siellä jos mennään 10% välein näissä kategorioissa, niin siellä 20-30 välissä. Tästä on ehkä hyvä poimia se, että se 7%, vaikka se onkin se keskimääräinen, niin jos tulee näitä tämmöisiä 20% vuosia, niin siitä ei tavallaan pidä hätkähtää sillä tavalla, että ollaanko nyt liian korkealla, että pitäisi olla jonkinnäköistä korjausliikettä, koska se on oikeastaan loppujen lopuksi aika yleistä. No mutta sitten jos katsotaan SP500, missä se huitelee tällä hetkellä, niin tässä tämä Trump-trade-pomppu näkyy, eli pompattiin vaalien jälkeen aika rajustikin ylöspäin, sen jälkeen sitten myyjiä on tullut paikalle hieman aggressiivisemmin ja nyt ollaan sitten valahdettu takaisin tähän nousuvalle 20 ja ainakin nyt periaatteessa se voisi olla ihan hyvä semmoinen ostopaikka, että kun ollaan vahvassa nousutrendissä ja jos tätä aikaisempaa performanssia katsoo tästä SP500 kohdalta, niin aika näppärästihän se on tuosta 20 viimeistään 50 liukuvalta hypännyt sitten takaisin nousutrendiin. Ja itse ainakin uskon, että näin käy tälläkin kertaa ja kun mennään tuonne salkkuun myöhemmin, niin näette, että siellä on poikkeuksellisen paljon tällä hetkellä rivejä. Eli salkun sijoitusaste on 100% ja itse pikkasen ylikin ja uskon itse, että loppuvuonna nähdään jonkunlaista rallia. Mistä seuraava pohja on, niin se on hyvä kysymys, mutta itse uskon, että se löytyisi tästä 20 ja 50 välillä, jos katsotaan tätä SP500-indeksiä. Eli käytännössä ollaan niin kuin ostoleveleillä tässä. Jos katsotaan muita indeksejä, niin nähdään, että kuva on aika samanlainen. Nasdaq ehkä hieman heikompi kuin tuo SP500, mutta sitten heikkoutta näkyy vielä ehkä enemmän täällä Russellin puolella, joka on ottanut niin kuin suurimman osan tästä vaalinoususta takaisin, mutta toisaalta tämäkin on tässä 20 ja 50 välissä tällä hetkellä. Eli siinä mielessä hyvinkin potentiaalisilla pomppupaikoilla. Ja varmaan aika paljon tämän viikon suuntaa määrittää sitten keskiviikkona markkinan sulkeutumisen jälkeen saatava Nvidian osavuosikatsaus ja se on kuitenkin tällä hetkellä maailman suurin yhtiö ja määrittää osittain sitten pikkasen sitä sentimenttiä myös tuohon loppuvuodelle, koska tuo tekoäly on ollut niin tärkeä teema. Silloin kun viimeksi saatiin osavuosikatsaus Nvidialta, niin oltiin tuolla elokuussa, silloin oltiin tuossa laskevalla tämmöisellä trendilinjalla. Silloin itse odotin ja taisin arvella täällä Tradescapin puolella, että todennäköisempää, että lasketaan ton osarin jälkeen, mutta tällä kertaa uskoisin itse asiassa, että todennäköisempää on ainakin se, että nähdään nousua ton osarin jälkeen.
koska jälleen ollaan kuitenkin samassa tilanteessa, että Nvidia pystyy ohjeistamaan sen verran alle sen potentiaalisen tulevan toteumaan, että varmastikin mennään yli ohjeistuksesta, mutta kysymys on vaan siitä, että kuinka paljon ja mikä se ohjeistus on sitten tuohon kuluvalle kvartaalille, joka jatkuu Nvidian tapauksessa pikkasen tuonne ensi vuoden puolelle, koska tilikausi on hieman normaalista poikkeava siellä. Mutta nimenomaan tämä on aika teknisesti hyvän näköinen tällä hetkellä tämä Nvidiakin samalla tavalla 20 ja 50 välissä ja vahvaa noustrendia takana. Ja nimenomaan tämä kommentti nyt koskee tämmöistä niin kuin lyhytaikaista liikettä. Itse pidän Nvidia itsessään tällä hetkellä yliarvostettuna jossain määrin, mutta voidaan ehkä tarkemmin puhua tuosta Nvidiasta sitten tuon osavuosikatsauksen jälkeen, kun ollaan saatu uudet luvut, uudet ennusteet tiskiin ja voidaan katsoa vähän, että missä mennään. Mutta kuitenkin eteenpäinkin katseva PE-luku on tällä hetkellä yli 40, ja kun puhutaan tämmöistä 3,5 biljoonan yhtiöstä, niin se absoluuttinen tuloskasvu, mitä pitää pystyä takomaan tässä aika monta vuotta putkeen, on aivan äärimmäisen korkealle viritetty. Toki siihen voidaan päästä, mutta enemmän näen tällä hetkellä itse riskejä siinä. Mutta tästä huolimatta niin uskon, että osake voi hyvinkin pompata vielä ja rikkoa vihdoinkin tuon 150 tason, mitä ollaan monta kertaa käyty jo hakkaamassa. Tämä toinen osake, joka on nostanut osakemarkkinaa tässä viimeisten viikkojen aikana, on tietystikin Tesla. Ja sieltä nähtiin tuo vahva nousu ylöspäin, sen jälkeen korjausliikettä, ja sitten taas viikonlopun aikana saatiin uutisia siitä, että Trumpin tämä uusi hallinto valmistelee jo tämmöistä kansallista autonomisen ajamisen regulaatiota, joka myös sitten jonkun verran helpottaisi sitä niin kuin autonomiseen ajamiseen siirtymistä. Ja varmaankin tämä Trumpin takana oleva kuiskaaja Musk, niin hänellä voi olla sormet pelissä tämän suhteen. Ja tämä onkin mielenkiintoista nyt, että mitä taksibisnekselle käy tämän jälkeen, koska Uber ainakin otti hittiä tuossa nyt, kun nämä regulaatio-uutiset tuli julki. Uberilläkin on jotain autonomisia pyrkimyksiä, mutta sanotaan näin, että jos Tesla saisi sen oman ohjelmistonsa siihen valmiuteen, että se voidaan viedä robotaksiksi, niin se käytännössä tappaa Uberin tämän normaalin kyytibisneksen kyllä aika tehokkaasti. Eli siihen suhteessa tämä niin kuin 5% lasku eilen niin vaikuttaa ihan loogiselta liikkeeltä. Tuolla on kommenttikentissä huhuiltu vähän niiden kahden fundakeissin perään, mitä esiteltiin täällä Traders Clubin puolella joskus, eli Volvo Carsiin ja Mobileye. Ja Mobileye nyt ainakin liittyy ihan suoraan tähän autonomiseen ajamiseen ja tähän regulaatioon, niin ainakin voisin kuvitella, että se on pompana nyt näiden uutisten myötä. Joo, se on myös Mobileyelle positiivinen uutinen, jos se regulaatio käytännössä niin kuin helpotetaan ja tehdään se helpommaksi hankkia noita lupia jopa kansallisesti Jenkeissä. Ja eilen tultiin tosiaan 12% ylöspäin. Onhan tämä pompannut aika paljon tuolta pohjalta ja niin prosentuaalisesti. Ja tämä prosenttilasku on siitä mielessä hauskaa, että jos katsoo, että mistä tultiin tuolta kesän huipuilta, tuolta yli 30 alas 70% suurin piirtein tuonne pohjiin, tuohon 10-50. Ja sitten taas toisaalta, kun katsotaan, että kuinka pieni tuo pomppu suhteessa tuohon niin kuin laskuun on, niin kuitenkin tuolta pohjista tuohon viimeisimpään huippuun, niin ollaan tultu saman verran prosenteissa ylöspäin, eli se melkein 70% ylöspäin. Itse uskon edelleen hyvin vahvasti tähän Mobileyen business caseen, mutta koska tiedetään, että kuinka noiden perinteisten autovalmistajien suhteen menee toi mallien sykli, niin me tiedetään se jo, kun Mobileye osaa sen kertoa, että tänä vuonna eikä ensi vuonnakaan vielä tulla näkemään liikevaihtoa näistä systeemeistä, vaan se ajoittuu sitten tuonne vuoteen 2026 toiseen vuosipuoliskoon ja sitten niin kuin vuosi 2027 tulee olemaan vasta se, kun niin kuin näitä autonomisen ajamisen ohjelmistoja kehittyneempiä sellaisia tulee isommassa määrin noihin autoihin. Eli periaatteessa se tulevaisuus niin kuin nähdään jo osittain siellä, mutta siinä kestää vielä sen realisoitumissa useampi vuosi ja sen takia tämä osake saattaa tehdä erinäköisiä asioita tässä niin kuin välillä. Mutta periaatteessa pitkän aikavälin näkymä on oikein hyvä tässä. Kun taas sitten se toinen näistä yhtiöistä, niin kuin ollaan puhuttu, niin käytännössä toi kauppasota Kiinan ja Euroopan välillä, niin tappoi tämän keissin ja sen takia myin tämän tuossa 30 päällä pois, koska ne uutiset oli vaan niin negatiivisia, että tässä on käytännössä tämmöinen ainakin vuoden aika, kun tuskin tulee mitään erityisen positiivisia uutisia, vaan enemmänkin voi olla siellä niin kuin negatiivisen puolella. Absoluuttisesti tarkasteltuna, jos katsoo PE-lukuun, niin tämähän on todella halpa tämä Volvo-kaari, mutta johtuen tästä kauppasodasta ja siitä, että Volvo valmistaa paljon autoistaan tuolla Kiinassa, niin tulee kärsimään tässä niin kuin seuraavan vuoden aikana. En yhtään ihmettelisi, jos tämä vielä jatkaisi tuonne vaikka alle 20 kruunuun tämä osake, ja sen takia en ole lainkaan kiinnostunut tästä nyt niin kuin seuraavan vuoden aikana tästä osakkeesta.
Ja jos nyt tuodaan vielä tätä teknistä näkökulmaa tähän, niin tämä Volvo-kaarihan nyt ei näytä ihan hirveän mairittelevalta tällä hetkellä, että ollaan kaikki liukuvien keskiarvojen alapuolella, tehdään koko ajan vaan alempia pohjia, niin se ei varsinaisesti ainakaan missään nousutrendissä ole tällä hetkellä. Että totta kai pohjaa voi kalastella, mutta niin kuin kaikki tietää, niin se on äärimmäisen hankalaa. Et sitten taas toi Mobiline puolella, niin siinä se tekninen kuva alkoi olla jo itse asiassa ihan toiveikkaan näköinen siinä mielessä, että ollaan jo pikkuhiljaa noussut tuohon näiden niin kuin nopeampien liukuvien keskiarvojen yläpuolelle, jolloin totta kai tarkoittaa sitä, että lyhyellä aikavälillä ainakin ollaan nousutrendissä. Ja totta kai tämä nyt voi olla tämmöinen väliaikainen pomppu, mutta ehkä toi laskeva punainen 200 liukuva on sitten se seuraava este, mikä tässä tulisi ylittää, jotta sitten voisi lähteä ihan kunnon nousutrendiin takaisin. Kyllä, ja jos teknisesti katsoo, niin tässä oikeastaan nähdään ihan mielenkiintoinen tämmöinen käänteinen päähartiat kuvio täällä. Eli käytännössä siinä kohtaa, kun se rikotaan ylöspäin, niin nähdään vähän vahvempaa liikettä kanssa nousun puolesta. Eli periaatteessa semmoinen niin kuin pohjaamiskuvio toteutuu tässä. Ja siinä mielessä tämä näyttää teknisesti paljon paremmalta esimerkiksi kuin toi Volvo-kaari, joka on edelleenkin selkeässä laskutrendissä, eikä siellä ole minkäännäköistä potentiaalistakaan pohjaa muodostumassa vielä. Ja tuli mieleen näistä pohjaamiskuvioista, niin yksi osake, mitä mulla on salkussa, näytän tähän pohjaamiskeskusteluun liittyen sen, niin tämä blokki, eli Square. Tämä osake on oikeastaan muodostanut, niin kun katsotaan viikkograafeja, niin oikeastaan parin vuoden ajan jo tätä pohjaa. Ja tännekin on muodostunut samanlainen tämmöinen käänteinen päähartiat-kuvio, josta ollaan justiinsa breikkaamassa potentiaalisesti ylöspäin. Eli pitäisi päästä pikkasen vielä tuohon 90 päälle. Toi yksi huippu tuolla näyttäisi olevan $93 tasolla. Niin tämä näyttää siltä, että tämä on valmis raketoimaan sen jälkeen tuohon yli $100. Eli viikkograafilta näyttää tosi hyvältä. Toki silloin se tarkoittaa sitä, että päivägraafilla tämä on selkeästi jo päässyt tuonne 200 liukuvan keskiarvon päälle, ja tämä näyttää hyvinkin positiiviselta tämä kuvio tällä hetkellä täällä. Ja tässä on itse longina tällä hetkellä, ja entry osui aika hyvin tässä, kun periaatteessa noustiin ensimmäistä kertaa tänne 90 ja saatiin pientä pullbackia tuolla markkinoilla, niin ostin tuosta $82 yläpuolelta sitä, ja nähtiinkin, että se oli esimerkiksi eilen, kun markkina oli muuten suhteellisen heikko ja samoin perjantaina, niin tämä osake on taas niin kuin selkeästi markkinaa vahvempi, eli nähdään sitä suhteellista vahvuutta, joka kertoo niin kuin siitä, että vielä jos markkina saadaan mukaan tuohon nousuliikkeeseen, niin tässä varmastikin on hyvä potentiaali siihen, että nähdään se niin kuin varsinainen breakout tästä niin kuin pitkästä baseista ja noustaan tuonne kohti $100. Tässä vielä sama tuossa kuukausigraafilla näkyy, että kuinka pitkältä pohja on muodostettu ja ehkä nyt valmiina ollaan lähtemässä sitten uuteen nousutrendiin. Sitten vielä lopuksi Bitcoin, koska siitä on vaan pakko puhua. Se on nyt kaikkien huulilla tällä hetkellä ja niin myös meidän. Ja Bitcoin, niin se on nyt tosiaan sen rajun Trump-treidin jälkeen oikeastaan jatkanut nousua toisin kuin SP500, ja nyt sitten ollaan jääty tämmöiseen ainakin pienimuotoiseen konsolidaation, eli ollaan vähän aikaa hakattu edestakaisin ja ei olla ainakaan raketoitu enää ihan niin kovaa kuin mitä tuossa sitten viikko pari takaperin. Tämä on ollut äärimmäisen vahva ja jopa yllättänyt, että ei olla nähty yhtään niin kuin tätä suurempaa pullbackia näin valtavan liikkeen jälkeen. Et jos miettii, kun tultiin tuolta kanavasta ulos ja vaikka tuo kanavan keskikohta on noin 60 000, niin tämähän on noussut 50% tässä hyvin lyhyessä ajassa. Eli ollaan nähty tosi vahva liike ja ei oikeastaan niin kuin isompaa korjausliikettä, että nähdään, että ostajat on kyllä niin kuin kontrollissa tässä aika hyvin. Ja en yhtään ihmettelisi, että vaikka vuoden loppuun mennessä oltaisiin se 100 000 korkattu jo. Eli hyvinkin mielenkiintoinen paikka Bitcoinin suhteen, ja käytännössä jos tämä konsolidaatio jatkuu tässä pidempään, niin tässä voi käytännössä niin kuin avautua se ostopaikka, kun vaikka 20 liukuva saavuttaa tuon hinnan tuossa, ja sitä kautta niin kuin saadaan semmoinen niin kuin tekninen kuvio siihen vielä mukaan, missä voi hypätä uudestaan tradeen kiinni. Jos puhutaan vähän niin kuin pidempää näkymää Bitcoinin suhteen ja puhutaan näistä Bitcoinin fundamenteista, joille joku voi nyt nauraa, mutta tämä oli ihan mielenkiintoinen asia, että mitä toi Jenkkien vaalitulos tarkoittaa Bitcoinin kannalta. Kuuntelin Michael Saylerin tunnin luentoa tuossa viikonloppuna, ja yksi niin kuin, tai oikeastaan 2 slaidia sieltä on niin kuin aika mielenkiintoisia, että mitä se voi tarkoittaa. Tässä oli mun mielestä hyvin niin kuin, laitettu yhteen se,
että mitä toi tarkoittaa Jenkeissä nyt, kun saatiin sekä edustajanhuone, senaatti että presidentti, jotka kaikki vaikuttaa niin kuin aika pro-Bitcoin-tyypeiltä. Että sinne nyt niin kuin ministereitä, joita on valittu tuonne Trumpin esikuntaan, niin heiltäkin on tullut tämmöisiä tosi Bitcoin-myönteisiä kommentteja. Esimerkiksi Robert F. Kennedy Jr., joka valittiin terveysministeriksi, niin hän kommentoi viikonloppuna, että suurin osa hänen varallisuudesta on Bitcoinissa. Ja tämmöisiä tyyppejä, kun saadaan tonne, niin se voi olla, että siellä tullaan näkemään aika isojakin muutoksia. Eli jos miettii sitä vanhaa hallintoa, niin se oli aika Bitcoin-vastainen, että siellä käytännössä niin kuin taisteltiin näitä Bitcoin-ETFiäkin vastaan aika pitkään tämän SECn puolesta, ja oikeastaan vaan niin kuin oikeusistuimen kautta, kun SEC hävisi näitä keissejä, niin pikkuhiljaa heillä oli vaan pakko myöntyä ja niin kuin antaa lupia näille Bitcoin-tuotteille. Ja sitä kautta niin kuin poistuu niin kuin tämmöinen Bitcoin-vastaisuus sieltä ensimmäisenä, ja sen jälkeen voidaan lähteä rakentamaan tämmöistä niin kuin regulaatiota ja frameworkia siitä, että kuinka se Bitcoin tulee olemaan mahdollisesti niin kuin osa tämmöistä niin kuin sallittua järjestelmää siellä. Ja samaan aikaan, kun saatiin nämä Bitcoin ETF tuonne markkinoille, niin siitä on tullut selkeästi niin kuin institutionaalisten sijoittajien suosima myös. Ja se varmaan niin kuin tulee kasvattamaan suosiotaan sijoitussalkussa pienenä omaisuuseränä kuitenkin tässä niin kuin tulevaisuudessakin. Sitten tämä 4. asia on se, mitä Trump lupaili tuossa vaalikampanjan aikana, eli verotusta muokataan jonkun verran, ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että mahdollisesti Bitcoinista tehtyjä voittoja niin verotetaan kevyemmin jatkossa. Ja tämä viimeinen 5. pointti on kaikista tärkein näistä, ja tämä on strateginen Bitcoin-varanto. Eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että USAn valtio alkaisi ostamaan bitcoineja markkinoilta. Ja tämä olisi niin kuin aika merkittävä muutos kanssa siihen, että kuinka valtiolliset toimijat toimii, jotenkin niin kuin Yhdysvaltain valtion mittaluokka tai skaala tekee tästä kaikista niin kuin merkityksellisimmän asian. Eli käytännössä tuolta löytyy jo noita senaattoreita, jotka on ollut niin aktiivisia, että siellä on ensimmäiset lakialoitteet jo käytännössä esitelty, että mitä se strateginen Bitcoin-varanto voisi tarkoittaa. Tässä on yksi sellainen, ja tässä on niin kuin ehdotuksena, että ostetaan 5 vuoden periodilla 200 000 bitcoinia vuosittain, mikä tarkoittaa yhteensä miljoonaa bitcoinia. Ja tämä määrä on niin massiivinen, että tämä, kun tiedetään, että bitcoinia tulee olemaan kokonaisuudessaan 21 miljoonaa, niin se, että USA-valtio ostaisi niitä 1 miljoona kappaletta 5 vuoden aikana, niin kertoo sen, että ostettaisiin enemmän kuin bitcoineja mainataan, koska se mainausmäärä tuon seuraavan 5 vuoden aikana pyörii jossain 600-700 000 bitcoinin välillä. Ja niin kun, tämä tietenkin, jos näin tehtäisiin, tämä ei tietenkään ole ollenkaan varmaa, mutta se, että näin bitcoin-myönteisiä ihmisiä siellä nyt nähdään, niin se on mahdollista, että jotain tämmöistä tapahtuu. Ja Trump tuolla vaalipuheessaan on maininnut tämän strategisen Bitcoin-varannon. Niin jos näin nyt tapahtuu, niin on sanomattakin selvää, että se vaikuttaa niin paljon tähän kysyntä-tarjontabalanssiin, että todennäköisesti se hinta joustaa tässä vaiheessa silloin ylöspäin. Tämä ei ole edes hirveän erikoinen idea siinä mielessä, että olin näkevinäni ainakin tällaisen, että Puolassa, kun on nyt presidentinvaalit ainakin tulossa, niin siellä yksi näistä presidenttikandidaateista oli sanonut myös, että hän ajaisi myös tämmöistä strategista Bitcoin-varantoa eteenpäin, jos hänet valittaisi. Hän ei tainnut olla mitenkään erityisen suosittu vaihtoehto siinä muiden kilpakumppanien keskuudessa, mutta silti, että siitä puhutaan näinkin avoimesti ja ihan niin kuin tavallaan näinkin isolla tasolla, niin se on aika merkittävä asia kumminkin. Kyllä, ja varmasti jos jenkit tähän lähtisi, niin se osittain niin kuin jopa painostaisi muita maita lähtemään tähän mukaan. Mehän ollaan oikeastaan nähty, että jenkit ei olisi myöskään se ensimmäinen valtio, joka tähän lähtee, koska El Salvadorissahan on hankittu jo näitä bitcoineja. Nyt jos jenkit tähän lähtisi, niin se varmasti niin kuin saisi niin kuin kaikua jostain muualtakin. Se Puolan kandidaatti tosiaankin, tuskin hänestä tulee presidentti, eli siellä tämä ei varmaan niin kuin etene, mutta muita maita sitten niin mahdollisesti pikkuhiljaa lähtee tähän mukaan. Ja Bhutanissa taisi olla niin, että he mainaa sitten jollain tyyli vesivoimalla bitcoinia ja heillä, mä en muista kuinka iso se on, mutta se on ihan siis merkittävää, että se oli miljardeissa mitattu, että kuinka paljon heillä on nyt jo bitcoinia. Ja käytännössä kaikki se varallisuus on tullut vain sitä kautta, että on hyödynnetty tämmöistä uusiutuvaa energialähdettä, eli ei olla varsinaisesti rasitettu luontoa, vaan käytetty ikään kuin tämmöistä ylimääräistä hukkaenergiaa, joka on sitten muutettu varallisuudeksi. Juuri näin. Ja sitten toinen asia, mistä tätä nähdään niin kuin enemmän väärin, on myös niin kuin yrityksien puolelta.
Eli yhä suurempi määrä yrityksiä alkaa ostamaan bitcoinia, ja tämä sun ystävä osake, tämä Michael Saylor, eli MicroStrategy, niin hehän ostaa tällä hetkellä jo ihan massiivisia määriä sitä. Ja taas saatiin eilenkin uutista siitä, että kuinka paljon ja kuinka suurilla summilla sitä on niin kuin miljardin luokassa ostettu tässä viimeisten viikkojen aikana. Eli kyllä se näin on, että jos tämä bitcoinin adoptaatio jatkuu samanlaisena, mitä me nyt ollaan nähty, ja jopa tämä kehitys tästä niin kuin, vahvistuu, ja bitcoinista, sehän on jo periaatteessa jonkunlainen tämmöinen niin kuin digitaalisen rahan kultastandardi, ja se on se niin kuin luotetuin verkko, se on se suurin verkko, joka toisaalta niin kuin luo niin kuin verkostovaikutuksien kautta sen vahvuuden siihen kokonaisuuteen, että jos tämä jatkuu, että käyttäjiä tulee koko ajan lisää ja kysyntä-tarjonta-balanssi kääntyy niin kuin enemmän sille kysyntäpuolelle, eli tulee koko ajan niin kuin merkittävästi lisää kysyntää jopa tämmöisiltä isolta valtiollisilta toimijoilta, niin en tiedä, tässä on varmaan taivas rajana sitten. Ehkä tähän nyt olisi hyvä lisätä disclaimerina siis se, että Bitcoin siis voi myös tulla alaspäin jollain aikavälillä, mutta ainakin nämä tämän hetken katalyytit sille, että sen kysyntä lisääntyy tässä lyhyellä aikavälillä, ne on aika merkittäviä tällä hetkellä. Kyllä, ja tämä on niinku hauska, koska yleensä kun me keskustellaan näistä asioista, niin sä oot se eniten pro-bitcoin, ja mä koitan heittää niinku sitä haastoa siinä. Ja siis munkin mielestä sanotaan näin, että bitcoinin hinta todennäköisemmin tulee jatkamaan ylöspäin menoa niin kauan, kun näitä uutta kysyntää sille tulee. Mutta mä en pois lukea semmoista mahdollisuutta, että löytyy uusi ja vielä parempi teknologia, joka jossain vaiheessa nimenomaan tämän teknologisen superioriteetin takia syrjäyttää vielä bitcoinin. Mä en pidä sitä yhtään niin kuin mahdottomana vaihtoehtona, mutta niin kauan kun tämä nykykehitys jatkuu, niin periaatteessa tämä näyttää ihan niin kuin potentiaaliselta tämä hinnan kehittyminen positiivisesti tästä eteenpäinkin. Ja pidetään keskustelu käynnissä myös siellä kommenttiosion puolella, eli kaikki CryptoProt ja siskot, niin nyt menkää sinne kirjoittamaan, että mikä teidän näkemys on Bitcoinin pitkästä tai tämmöistä lyhyemmästäkin tulevaisuudesta. Mutta sitten mietittiin myös sitä, että tänne voisi taas jonkun kryptotietäjän saada vieraaksi Traders Clubiin, niin kenet haluaisitte vieraaksi? Yritetään toteuttaa toiveita mahdollisuuksien mukaan. Kommentoi alle. Nyt kun firmojen markkina-arvo top 10 on muuttunut huomattavastikin tässä viime vuosien aikana, niin hyvä tarkastella taas sitä, että ketkä on maailman rikkaimpia tällä hetkellä. Ja ehkä hieman yllättävää, että kun tuo Nvidia on kumminkin nykyään se maailman arvokkain yritys rahassa mitattuna, niin Jensen Huang, Nvidian perustaja, ei kummiskaan ole yltänyt kuin 10. tässä listalla. Sitten siellä on kakkosena kumminkin joku tämmöinen Larry Ellison, Oraclen ilmeisesti jonkin sortin perustaja. En ole ikinä edes kuullut koko tyypistä, mutta ilmeisesti hän liittyy jotenkin tähän koko AI-pöhinään tällä hetkellä. Joo, Oracle taitaa olla siellä tietokanta pilvibisneksessä tällä hetkellä, ja sen takia Larry Ellison on kivunut kakkoseksi aika salaa oikeastaan, että aika vähän hänestä puhutaan, ja maailman toiseksi rikkain mies. Jos katsoo Oraclen kurssigraafia, niin se näyttää kuukausitasolla täältä, eli näkyy toi viimeisen 20 vuoden kehitys tuossa. Kova ollaan menty ylöspäin, ja tällä irtoaa kakkospaikka. Toki Larry Ellison on mukana muussakin ja on ollut muun muassa Teslan hallituksessa mukana ja sen takia myös niin kuin omistaa ihan merkittävän osan Teslasta, ja se osittain pönkittää toki niin kuin suurin osa on Oraclesta tullutta varallisuutta. Ja jossain vaiheessa taisi olla vielä tämänkin vuoden alkupuolella toi ranskalainen Bernard Arnault, joka keikkui niin kuin ykköspaikalla. Eli nämä kyllä elää aika kovaa tahtia. Eli siinä kun LVMH on tullut selkeästi alas pörssissä ja sitten taas Tesla on mennyt selkeästi ylös pörssissä tässä viime aikoina, niin nähdään, että noi heiluu kyllä noi sijat aika rajustikin. Musk johtaa tällä hetkellä ja on ottanut eroa kakkosena olevaan jo 40%, eli ihan selkeästi maailman rikkain mies, jolla näyttäisi olevan tällä hetkellä aika paljon vaikutusvaltaa tuolla politiikan puolellakin. Ja tästä nyt sitten löyhällä politiikka-aasinsillalla ja Muskin kautta päästään sitten miettimään tätä tulevan jenkkihallinnon talouspolitiikkaa ja sitä, että miten se vaikuttaa SP500 sen tuloskehitykseen. Ja sä oot nyt miettinyt sitä, että mitkä on ne suurimmat positiiviset ja negatiiviset tekijät, mitä me mahdollisesti tullaan nyt näkemään tässä seuraavien vuosien aikana. Kyllä, ja tässä on niin kuin hyvä taas niin kuin soveltaa sitä nettoajattelua, eli me tiedetään sitä, että meillä on positiivisia tekijöitä, meillä on negatiivisia tekijöitä, ja usein kun seuraa vaikka talousmediaa, niin ne negatiiviset tekijät saa yleensä vähän enemmän palstatilaa, ja kerrotaan, että koska tariffit nousee, inflaatio nousee, korot nousee, osakemarkkinan on pakko laskea. Tämä on niin kuin jotenkin helppo
mutta huono argumentti. Esittää näitä niin kuin yksittäisiä tekijöitä, jotka ikään kuin ohjaa sitten osakemarkkinan tekemistä. Tai sitten toi maahanmuutto on toi toinen, eli laittomia siirtolaisia on Jenkeissä yli 3% kansasta. Ne osa on niin kuin asunut siellä kymmeniä vuosia. Nyt jos Trump haluaisi ikään kuin potkia ne pois maasta, niin seuraa hirveä kriisi työmarkkinalla. Jälleen inflaatio lähtee ylöspäin, korot menee ylöspäin, osakemarkkina laskee. No jos miettii näitä kokonaisuutena kuitenkin, niin ne positiiviset tekijät, mitä taas niin kuin politiikassa luultavasti on tulossa siellä, niin on iso veroale kotitalouksille, iso veroale yrityksille ja sitten taas niin kuin tariffit luo toisaalta tukea sille kotimaiselle tuotannolle, joka taas niin kuin vahvistaa sitä työllisyyttä siellä, tuo lisää dollareita yhdysvaltalaisille yrityksille ja sitten sitä kautta myös kotitalouksille. Ja sitten yhden tekijän mä olin laittanut tähän ikään kuin näiden väliin, joka on alijäämä, joka itsessään niin kuin voi olla negatiivista, vaikka sitä kautta etenkin niin kuin finanssimarkkinoille, jos nähdään sitä epäsuotuisaa korkokehitystä, eli korot nousee sen liian suuren alijäämän kautta. Toisaalta taas se alijäämä tarkoittaa sitä, että sehän on vahvaa fiskaalielvytystä, eli valtio työntää rahaa sitten niin kuin ulospäin ja se menee sinne talouteen ja yrityksien tulokseen. Eli periaatteessa se on niin kuin sitä kautta positiivinen, vaikka siinä on myös niin kuin negatiivisia vaikutuksia, eli sen takia se on oikeastaan tuossa keskellä. Vaikka sekin ehkä niin kuin enemmän noin niin kuin nettona ajattelisin niin kuin tuloskehityksen kannalta tuolla positiivisella puolella, että elvytetään. Ja noista tariffeista on vielä pakko sanoa sekin, että käytännössä jos miettii niin kuin SP500-yhtiöiden tuloskehitystä, niin se osuu aika pieneen osaan kuitenkin niitä yhtiöitä, eli niitä yhtiöitä, joilla on isompaa tuontia maahan. Ja sitten taas jos miettii sitä inflaation kannalta, niin se, että lyödään tariffit, niin ne lyödään kerran. Eli se on kertaluontoinen se hintojen nousu, mikä tarkoittaa sitä, että jos ne nyt nostetaan vuonna 2025 ne hinnat, niin ne tariffit ei tule nostamaan hintoja enää vuonna 2026, mikä nimenomaan sitten kertaluontoisuuden takia ei tule olemaan mikään iso ongelma. Et sitten jos niin kun viisaammat ekonomistit lähtee laskemaan näitä tariffien vaikutuksia ikään kuin nettona, niin ne loppupeleissä puhutaan niin kun siellä desimaalien puolella siitä, että minkälaisia vaikutuksia silloin sinne talouteen, minkälaisia vaikutuksia silloin oikeasti sinne tuloskehitykseen, vaikka tiettyjen yhtiöiden osalta sillä voikin olla negatiivisia vaikutuksia, mutta taas tiettyjen yhtiöiden puolella se vaikutus on positiivinen. Eli sen takia niin kun en näitä negatiivisiakaan asioita näkisi niin negatiivisena, että ne niin kun ylittäisi näiden positiivisten vaikutusta. Mistä päästään siihen, että se lopputulos niin kuin luultavammin tulee olemaan kuitenkin tämän näköinen, että kotitalouksien tulot ja sitä kautta kulutus tulee kasvamaan, yrityksen tulokset tulee nousemaan, kun saadaan niitä isoja veroalennuksia ja talouskasvu on suhteellisen nopeata. Se voi vaikuttaa niin tuohon inflaatiokehitykseen, niin kuin nyt useammassa jaksolla on puhuttu, että toi 2%, mikä saavutettiin, niin luultavasti nyt tullaan pomppaamaan pikkasen korkeampaan inflaatioon, eli ehkä sinne niin kuin 3% tasolle, mutta sehän taas tarkoittaa sitä, että jos meillä on kuitenkin talouskasvu nopeata, inflaatio ehkä pikkasen nopeampaa kuin haluttaisiin siellä 3%, mutta sehän tarkoittaa vaan sitä, että se nimellinen kasvu on nopeata, koska se on ikään kuin se reaalinen talouskasvu plus inflaatio, niin se on sitten taas nimellinen kasvu ja kuitenkin taas osakkeissa me mitataan niitä nimellisiä suureita siellä yrityksien tuloksissa ja osakkeet taas seuraa sitä, että miten ne nimelliset tulokset kehittyy. Loppujen lopuksi kotitaloudet siellä Jenkeissähän on kumminkin jenkkitalouden selkäranka, koska heidän kulutus sitten kumminkin ajaa taloutta eteenpäin. Ja tässä kun nostettiin nyt tämä, että kotitalouksien tulot ja sitä kautta kulutus kasvaa. Ja tuolla itse asiassa kommenttikentissä joku oli haastanut vähän sitä, että onko nyt ihan näin. Niin eikö me täällä Traders Clubin puolellakin ole joskus nostettu sitä, että siellä itse asiassa, jos lukee otsikkoa pidemmälle, niin sieltä näkee rivien välistä sen, että kotitalouksilla menee oikeasti aika kova. Joo, ja tosiaan tämä haasto varmaan siitä, että nostin sinne makroslaidille sen, että kotitalouksien taseet on kunnossa ja sitä kautta niin kuin myös ostovoima paranee koko ajan siellä. Ja tämä haasto oli siitä, että Bidenin kaudella ostovoima olisi alentunut ja kuluttajien kokonaisvelka olisi kasvanut jatkuvasti. Ja näin edespäin. Ja tämähän ei pidä ollenkaan paikkaansa. Eli jos tarkastellaan sitä, että kuinka inflaatio on kehittynyt, se on tuo keltainen viiva. Eli tuolta vuodesta 2020 hinnat on noussut 20%, mutta palkat on noussut noin 30%. Eli ostovoima on parantunut jenkkikotitalouksilla noin keskimäärin. Toki löytyy niitä poikkeuksia, mutta jos katsoo sitä kokonaisuutta, niin tämä on se todellisuus siellä. Ja samaan aikaan, kun niin kun kotitalouksien tulot kasvaa näin kovaa,
niin totta kai on pakko huomioida, kun katsotaan velan määrää, niin sitä ei voi tarkastella absoluuttisesti, koska totta kai kun inflaationkin takia rahan arvoa laskee, niin ikään kuin se niin kuin ne absoluuttiset dollarisummat, kun katsotaan velkaa, niin niiden kuuluukin kasvaa siinä mukana, jotta talous kasvaa, koska osittain se perustuu siihen velkaan. Eli sitä on pakko suhteuttaa noihin niin kuin kotitalouksien tuloihin ja sitä velan kasvua, ja me ollaan aikaisemmin katsottu täällä Trades Clubissa niin monta kertaa se kuvaa, ja kuinka ne on sieltä finanssikriisistä ne kotitalouksien velka suhteessa bruttokansantuotteeseen tai käytettävissä oleviin tuloihin ollut vaan laskutrendissä, eli kotitalouksien taseet on parantunut koko ajan, ei huonontunut, vaikka moni niin tykkää väittääkin katsomalla pelkästään niitä absoluuttisia dollarimääriä, kuinka ne kasvaa ne kotitalouksien velat. Ja kiitoksia haastajalle, oli oikein loistava kommentti, kiitos siitä, pistäkää jatkossakin näitä lisää, käydään mielellään läpi näitä tulevissa jaksoissa, mutta sitten jos mennään eteenpäin, niin miten se eurooppalainen kotitalous nyt sitten vertautuu tähän jenkkitalouteen? Jos jenkkikotitalouksilla kerran menee kovaa, niin ainakin oma oletus tällainen niin kuin pintapuolisin on se, että Euroopassa ei mene ehkä ihan niin kovaa. Jos katsotaan vuodesta 2020 lähtien vaikka vähittäismyynnin kautta, niin näkyy aika hyvin tässä mustalla viivalla euroalue, joka on käytännössä flättinä viimeisen 4-5 vuoden ajalta, kun jenkit puksutaan koko ajan vaan ylöspäin. Tämä on se, mitä on tapahtunut viimeisten vuosien aikana. Kun katsotaan tästä eteenpäin, niin alkaa näkymään jonkunlaisia toivonpilkahduksia siitä, että ehkä ollaan menossa pikkuhiljaa vähän parempaan suuntaan. Ja tärkein syy on se, että 12 kuukauden Euribor on ollut nyt pitkään laskussa. Sehän teki viime vuonna huipun. Se tehtiin siellä 4,2% yläpuolella ja nyt ollaan 2,4%. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että 1,8% ollaan tultu alaspäin. Eli käytännössä Euribori on puolittunut ja tämä tulee tässä seuraavien kuukausien vuoden aikana varmasti piristämään taloutta monella tapaa. Kyllä ainakin meikäläinen kiittää tällainen omistusasujana ja asuntolainan korkojen myötä. Toki mulla on vasta huhtikuussa tarkistus, että se ehtii pompata ja siinä vaiheessa takaisin ylöskin päin. Mutta Suomessahan tämä Euribori on hyvin usein sidottu just näihin asuntolainoihin ja muuta, mutta Euroopassahan tämä Euribori ei varsinaisesti ole ehkä ihan niin vahvasti esillä siellä asuntolainapuolella, vaan pikemminkin kaikessa muussakin. Kyllä, ja nimenomaan jos miettii sitä, että yritykset ottaa uusia lainoja, ne on usein sidottu juuri tuohon Euriboriin, ja tämä kyllä niin kuin tulee selkeästi vaikuttamaan siihen, että aletaan tekemään investointipäätöksiä. Että jossain vaiheessa, kun korot vaan nousee, niin ne ei uskallettu tehdä, kun ei tiedetty myöskään, että minne asti ne tulee nousemaan ja miltä se talous tulee näyttämään. Mutta nyt kun pikkuhiljaa ehkä aletaan siellä taloudessakin kaivaa jonkunlaista kuoppaa ja lähtee niin kuin pikkuhiljaa sen niin kuin nousuunkin päin, niin aletaan pikkuhiljaa uskaltamaan tekemään niitä päätöksiä, kun ollaan nähty näin isoa laskua täällä. Ja käytännössä tämä ehkä niin kuin alkaa jo osittain näkymään myös tuolla talousindekseissä. Eli nämä talouden yllätysindeksit kertoo siitä, että kuinka paljon näitä ekonomistien odotuksia, paremmat tai huonommat ne tilastot, mitä julkaistaan, niin on. Ja niin kuin näkyy, niin nämä on kääntynyt ihan vahvaan nousuun niin Kiinassa kuin myös euroalueella, kuin myös USAssa tässä viimeisten kuukausien aikana. Toki tämä ei ota huomioon ehkä sitä, että mitä tuolla vaaleissa tapahtuu, jos tämä aiheuttaa jonkunlaista niin kuin epävarmuutta, niin kuin varmasti aiheuttaa euroalueen puolella, mutta varmasti tuo Euribori tämän ensimmäisen ja alkusokin jälkeen alkaa sitten jollain tavalla kompensoimaan kanssa sitä, kun mennään tuohon ensi vuoteen, ja kuten sanoit, niin osittain myös sitten niin kuin päivittyy näitä 12 kuukauden Euriboria jokaiselle, vaikka meille suomalaisillekin, jos miettii ihan niin kuin Suomi-yhtiöiden kannalta vaikka tätä tilannetta. Niin tilanne alkaa näyttämään huomattavasti paremmalta, vaikka nyt tuntuukin vaikka siltä, että jenkkivaalien jälkeen ollaan vaikka Suomen pörssissä taas nähty aika vahvaa laskua, niin luulen, että ottaen huomioon sen, että se tulevaisuus näyttää paremmalta, niin tämä saattaa olla jonkunlainen niin kuin ylireaktiokin tuolla osakemarkkinan puolella. Sen takia itsekin on alkanut etsimään myös Suomi-yhtiöistä nyt niin kuin potentiaalisia ostokohteita, koska tänä vuonna ei ole tainnut juurikaan niin kuin Suomi-yhtiöitä tuolla salkussa käydä. Suomi-osakkeista puheen ollen. Sulla on Nestettä, Wärtsilää ja Finnairia salkussa. Minkä takia just nämä firmat Helsingin pörssistä? Näissä on kaikissa oikeastaan vähän erilainen teesi taustalla.
lähdetään vaikka Wärtsilästä. Se on ollut kaikista niin kuin vahvimpia yhtiöitä näissä large cap-yhtiöistä Suomessa, tainnut nousta tuommoinen 40% vuoden alusta, ja siellä tultiin taas nousevalle 200 liukuvalle keskiarvolle, missä tällä hetkellä on justiinsa, ja sen takia ostin sitä, koska uskon siihen, että se bisneksen momentum jatkuu ylöspäin samaan aikaan, kun Helsingin pörssi on ollut superheikko, niin jos saataisiin sitä positiivista nostetta tännekin, niin uskon, että Wärtsilä hyötyisi siitä vahvasti. Sitten taas Neste kuuluu siihen kategoriaan, jossa niin kuin nähtiin Trumpin voiton jälkeen näissä uusiutuvissa yhtiöissä vahvaa myyntipainetta, mutta siinä vaiheessa, kun tämä Trump-trade ikään kuin päättyi, ja ehkä niin kuin nähtiin jonkunlaista ylilyöntiäkin tietyissä yhtiöissä, eli ne oli laskenut ennen pressan valintaa johtuen siitä, että pelättiin, että Trump tulee valtaan, sen laski sitten vahvasti sen vaalipäivän jälkeen, ja sitten saatiin vielä vähän niin kuin ylimääräistä myyntipainetta vaalien jälkeisenä päivinä, jolloin ehkä sitten oltiin niin kuin ylimyydyssä tilanteessa, ja sen takia hyppäsin tuohon Nesteeseen mukaan. Samoin kuin tuohon First Solarin, siinä on periaatteessa niin kuin samat periaatteet tuolta Jenkkien puolelta. Sitten taas Finnair, aivan täysin erilainen keissi, ja tämä perustuu taas siihen, että nyt on ollut enemmän puhetta Ukrainan rauhasta kuin oikeastaan koko sodan aikana, ja siitä puhuu jo niin kuin Alexander Stubb tuolla Bloombergin haastatteluissa, siitä puhuu Saksassa Scholz, ja siitä puhuu tietysti Trump hyvinkin vahvasti, ja niin kuin itse näen sen niin kuin periaatteessa aika mahdollisenakin, että se rauha voi tulla seuraavan puolen vuoden aikana jo. Ja siinä vaiheessa, kun tätä aletaan niin kuin miettimään, niin kuin treidaajan ja sijoittajan pitää miettiä, että mikä sitten on se rauhatreidi. Että jos niin kuin Trump-treideja oli noi, joista puhuttiin aikaisemmin ja ne toteutui aika nätisti, niin seuraava on sitten vaikka tämä peace-treidi. Eli mitkä ne on ne yhtiöt, jotka hyötyy siitä, että jos niin kuin Ukrainan sota loppuu ja niin kuin tiettyjä sanktioita lähdetään purkamaan vaikka Venäjän suuntaan, joka saattaa olla myös sen rauhan ehtoina, niin yksi tämmöistä niin kuin aika helpoista niin kuin tälle maalikolle tuntuisi olevan se, että puretaan vaikka nuo ilmatilarajoitukset ja Finnair saisi lentää Venäjän ilmatilan läpi Aasiaan, mikä on ollut ikään kuin se Finnairin syömähammas. Näihin treideihin on hyvä lähteä ennen kuin kaikki muut alkaa miettimään niitä, niin sen takia avasin jo yhden tämmöisen ikään kuin peace-treidin, ja se on koitin miettiä sitä, että mitkä olisi hyviä yhtiöitä, ja Finnair oli semmoinen, joka niin kuin ensimmäisen tuli mieleen. Jos jollain muuten on hyviä ideoita siitä, että mitkä yhtiöt hyötyisivät eniten siitä, että Ukrainassa tulisi rauha, niin saa vinkata tuohon alle, koska se kiinnostaa tässä vaiheessa. Ennen kuin se on kaikkien huulilla, niin näihin on hyvä mennä sisään. Ja käytännössä kuitenkin Finnairilla on taustalla ihan voittoa tekevä liiketoiminta. Toki se osakekurssi on aika rumannäköisessä laskussa edelleenkin tällä hetkellä, mutta siellä on ehkä niin kuin jonkunlaista semmoista niin kuin turvamarginaalia sen suhteen alkaa tulemaan, että se treidaa vaikka ensi vuoden tulosennusteisiin nähden P7, eli käytännössä se tuskin hirveästi laskee tästä niin kuin nykytasosta seuraavan 6 kuukauden aikana, mitä varten toi trade on otettu, mutta sitten taas se upside siitä, että jos se rauha tulee Ukrainaan ja tämmöisiä niin kuin muutoksia tulee vaikka noin ilmatilan suhteen, niin sitten taas se upside voi olla merkittävästi suurempi. Eli puhutaan taas tämmöistä niin kuin epäsymmetrisen riskin tradeista, eli jos heittää vaikka lukuja, niin tässä voi hävitä 20%, mutta sitten taas se voi nousta 50% tai jopa 100%, kun ikään kuin massat lähtee kanssa siihen peace tradeen mukaan. Mutta sen jälkeen sitten noin loput 3 A:ta tuolla sun salkussa, eli Alphabet, Alibaba ja Amazon. Miten toi Alibaba nyt tuonne salkkuun päätyy? Onko sillä lailla, että kun Trump-trade on nyt ohi, niin nyt sitten voi pikkuhiljaa katsoa taas Kiinan suuntaan, koska mä muistan, että silloin ennen vaaleja puhuttiin siitä, että turha katsoa nyt sinne, jos Trump voittaa, koska siinä on se, että tariffit tulee syömään sitten kiinalaisten tuloksia sen verran, että ne todennäköisesti tulee laskea lyhyellä aikavälillä. Just näin. Ja ne osakkeet laskikin, ja ehkä se taas nähdään jostain ylireaktioa ja sitä, että se Trump-trade ikään kuin päättyy, koska siellä taustalla oli se, että kiinalaiset yhtiöt tuossa syksyllä pomppasi tosi vahvasti näiden elvytyspakettien myötä. Sitten sen jälkeen nähtiin hyvin vahvaa laskua, ja siihen vielä ikään kuin viimeisenä niittinä se Trumpin voitto ja lisälasku, eli saatiin ehkä se jonkunlainen ylireaktio jopa siellä kiinalaisissa osakkeissa, ja Alibaba oli yksi niistä niin kuin vahvimmista, jos vertaa vaikka kilpailija Baiduun, joka ei pompannut ihan niin paljon, niin sen takia otin sitten taas Alibabaa salkkuun. Eli niin kuin nähtiin tuossa äskenkin noissa talouden yllätysindekseissä, niin Kiinassakin alkoi mennä pikkasen paremmin, ja siellä on ollut ilmoituksia näistä elvytyspaketeista siellä sun täällä, eli potentiaalisesti se ensi vuosi Kiinassakin voisi olla pikkasen paremman näköinen. Ja sitten on jenkkiyhtiöt, eli oikeastaan jos miettii Mac 7 yhtiöitä,
ex-Tesla, niin mun mielestä Amazonin ja Googlen osarit oli ehkä parhaita niistä, ja nyt kun nähtiin niin kuin jenkkimarkkinalla pikkasen pullbackia loppuviikosta, niin sen takia ostin sitten taas näitä yhtiöitä. Eli nyt on niin kuin aika erilaisia yhtiöitä, erilaisia teesejä tuossa salkussa, ihan mielenkiintoinen miksi, ja tosiaankin sijoitusaste on poikkeuksellisen korkea pitkästä aikaa, ja rivejä on poikkeuksellisen paljon, eli nyt kun ollaan päästy tuohon 2% year-to-date-tuottoon, niin katsotaan, jos päästäisiin vielä jopa 10 tässä loppuvuoden aikana. Se toki vaatii sitä, että markkina jatkaa nousuaan tästä ylöspäin, ja tämä on pelkkä korjausliike nyt tässä vaalien jälkeen, eikä nähdä mitään isompaa rytinää. Mutta nyt on ainakin omat pelimerkit asetettu nousun puolesta. Ja sun salkussa sun pelimerkit ei ole vaihtunut, mutta ne on ollut oikeilla voittavilla hevosilla, koska uraani on pompannut selkeästi, ja silloin kun uraani pomppaa, niin nähdään noita salkkutasolla 8% liikkeitä niin kuin eilen. Joo, viime viikolla vähän harmittelin sitä, että en päässyt juhlimaan sun kanssa sitä YTD plussalla olemista, mutta nyt sitten otettiin viikon jälkeen kertaheitolla korkojen takaisin backiin se harmittelu, eli nyt on jo YTD yli 10%, mennään kovaa vauhtia indeksiä kohti, ja nyt kun indeksi on ollut vähän sellainen heikompi ja samaan aikaan sitten meikäläisen salkku on tullut kovaa ylös, niin se tarkoittaa sitä, että mä koko ajan kiihtyvällä tahdilla otan kiinni sitä indeksiä, ja loppuvuoteen mennessä niin olisi tarkoitus nyt mennä yli, ja tosiaan uraanissa semmoinen kehitys oli tuossa viime päivien aikana, että jenkit kielsi tuontiuraanin Venäjältä, mikä nyt sitten taas totta kai vähän kiristää nyt tätä uraanin tarjontatilannetta, mikä siinä on se base case, ja sitten totta kai jenkki-uraanilaput niin tykkäsi tästä uutisesta ja oli koviakin nousuprosentteja tuossa eilen. Ja sitten toi MicroStrategy, mikä tuolla nyt on salkussa, niin se on jo nyt näköjään yli 700% tuotolla, että harmi, että tuli vähän kevenneltyä sitä silloin joskus aikoinaan, mutta se oli riskihallinnallisesta näkökulmasta oikea veto, ja nyt sitten tämä YOLOBETS niin saa olla ainakin tämän crypto-bullrunin ajan tuolla salkussa, koska uskon, että Bitcoin tulee tästä nousemaan lyhyellä aikavälillä ja jopa vuoden aikanakin aika roimasti, jolloin sitten tämä Bitcoin-altistus salkussa varmasti tekee ihan nannaa. Loistavaa. Tulipa taas paljon asiaa tähänkin jaksoon, eiköhän lopetella tähän. Me lopetetaan tähän. Eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, muista kommentoida kaikki asiat, mitä pyydettiin tämän jakson aikana, niitä oli useita. Nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Morjens. Hyviä tradeja. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.